tässähän meillä on olohuoneen ovi. Sellaista etsitty on jo aika tovi. Tarttis kattoo telkkarista kohta ne kuuluisat kympin uutiset. Muutin pöydältä roskaa, hyvä ei saada koskaan. Onneksi on ankkurisetä, joka ei koskaan meitä petä. Onko teillä sohva vai otammeko tuoli? Kohti ei meitä luokseen huoli. Hankimme kohtille kämpästä häädön. Jäi kympin uutiset katsomatta. Muutin täydeltä roskaa. Hyvä ei saada koskaan. Onneksi on ankkurisetä, joka ei koskaan meitä petä. Tuutin täydeltä roskaa, hyvä ei saada koskaan. Onneksi on ankkurisetä, joka ei koskaan meitä petää.